Hamina on Kymenlaakson vanhin kaupunki kaakkoisessa Suomessa lähellä Venäjän rajaa. Kaupunkioikeudet se sai 1653, kun Vehkalahden kirkonkylä irroitettiin muusta pitäjästä. Nimeksi tuli silloin Vekkelaks Nystad, eli Vehkalahden uusi kaupunki. Jo aiemmin keskiajalla Viipurin linnanherran myönnettyä Vehkalahdelle hansakauppaoikeudet käytiin kauppaa täältä Salminvirran perukalta vesiteitä pitkin lähinnä virolaisten kanssa. Edelleen noin 550 vuotta myöhemmin on nähtävissä pieni pala silloisen sataman kivilaiturin reunaa. Kaupunki poltettiin ja tuhottiin kokonaan suuressa pohjansodassa. Näille raunioille rakennettiin 1700-luvun alussa Ruotsin kuningas Fredrik I:n mukaan nimetty linnoituskaupunki Fredrikshamn. Linnoitus muovasi keskustan asemakaavasta ainutlaatuisen ympyrän muotoisen, ja tästä syystä Haminaa kutsutaankin ympyräkaupungiksi. Mielenkiintoista kaupungin historiassa on myös se, että tämä taustalla näkyvä Haminan Hietakylän satama oli kaupungin perustamisen aikaan Ruotsin valtakunnan suurin lautatavaran vientisatama. Vuosisatoja on kaakkoisessa Suomessa taisteltu Ruotsin ja Venäjän valta-asemasta. Raja on sijainnut vuoroin Haminan itä- ja länsipuolella. Yli 170 vuotta muuta Suomea kauemmin ovat venäläiset hallinneet Kymijoen itäistä osaa. Tämä näkyy myös Haminan rakennuskannassa. Venäläisten toimesta tänne rakennettiin myös tämä keisarillinen kadettikoulu sekä useita kasarmeja. Venäläiset jatkoivat myös Ruotsin valtakaudella aloitettua linnoituksen rakentamista. Vuodesta 1990 lähtien on näillä ympyröillä järjestetty joka toinen vuosi kansainvälinen Hamina Tattoo sotilasmusiikkifestivaali. Hamina on sotilasmuusikoiden piirissä suosittu tattoo-paikkakunta, koska Haminassa on virallisten tattoo-konserttien lisäksi järjestetty vieraileville soittokunnille ulkoilmakonsertteja ja jamitilaisuuksia. Hamina-tattoissa yhdistävät mielenkiintoiset historialliset puitteet, leppoisa pikkukaupungin tunnelma sekä täsmällisesti toteutetut järjestelyt.